Moi! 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 Joten tänään pelataan koridori. Mitä? Miksi? Koridor. Koridor tässä. Steinla! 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 La. Siistii. Tää on venäjäläinen peli. Joten mä en sitten tiedä tästä hirveästi. Tää on sellainen pelottava peli. I woke up in the middle of... I feel nervous for no reason. Jee, mä voin kävellä! Mä voin kävellä. Ja mä voin hyppää, jee! Party, tön. Party, tön. Mitä vaan. Saanko mä soittaa kenellekin? En kenellekään. No, pitää kai mennä. It's very strange. Okei. Eli, joo. Mä juoksen. En juokse. Tää on hauska. Tämä ei ole hauska. Viinapullo ja pillereitä. Ensin ilopillereitä. Ja nyt en viinaa. Mä tykkään tästä musiikista. Mitä vittuu? Okei. Laitan tämän kiinni. Kiitos. Joo. Onko tässä kaapissa jotain kaappimursoja? Ei oo. Juostaan. Ei juosta. Juostaan. Mä en tykkää tästä. Mitä vittuu? Mä tykkään tästä. Pitäkää mun kädestä. Vitun paskat. Ette tuu tänne. Hyvä. Mä haluan juoda viinaa. Joo, moi. Mitä kuuluu? Jep. Mitä vit? Oliks toi mun äiti? Mun äiti ei oo noin kaunis. Joten, niin. Tai se voi olla, koska ehkä se voi olla niin noin kaunis. No mitä vaan. Mä oon Spider-Man. Eat fresh. Like Spider-Man. Eat fresh. Ching. Älä seuraa mua paska. Lapset eivät koskaan tapa minua. Jee, mä voin ottaa tän viinan mukana niin. Mennään viina. Kuka vittu säkin oot? Wow, what's up? Nauratsa? Mitä vaan? I don't fucking care. Ja tässä se on. Minun paskani. Olen paskannut tällaisia todella paljon.
Mutta en ainakaan kun olen Spider-mies. Spider-Man. Juostaan. Mikä vittu toi ääni on? Okei. Mitä tossa lukee? Peter Pan. Tuuba Miska. Suutelivat ja elävät onnellisena loppuun asti. Hyvä. Hyvä tarina. Viini. Okei. Ei tainnut olla mitään. Mut se ääni oli... Siis mitä vittua? Toinen story. Tuuba Miska ja Ruusunen tappoivat toisiansa. Okei. Äiti, et tule sitten tänne keskeyttämään mun rekordia. Moi. Mä tykkään tosta äänestä. Mä rakastan oikeastaan tosta ääntä. Niin kuin minun äitini olisi paskaamassa minun päälleni! Miksi minä kuolen? Et vittu koske minuun! Ei! En tykkää tästä paskasta. Yes. Tommoset! Nyt mä ymmärrän miksi... Kukaan ei tykkänyt musta. Ja söivät minun... kakkaani. Mitä vittua mun pitäisi tehdä mun katossa? Mun pitää mennä tuohon. Mene pois. Mä en tuu! Vittu on hiljaa! Vittu! Okei. Mistä tulisi vielä? Ja vittua. Yes! Valoa! Tavallista valoa. Kiitos, että tulit pelastamaan minut. Vai tulitko sittenkään? Okei. Okay. I hope. Okei, toinen story. Okei, mitä tässä lukee? Twilight. Okei. Tuuba Miska raiskasi appelsiinin. Well. Kiitos. Mitä vittua? Okei. Se oli The Corridor. Paras peli ikinä. Siellä oli minun äiti mukanakin. Mutta mitä vaan?